Hello, hello! Tämän päivän video käyntiin siitä ja tänään puhutaan, mä sanoisin, että tämä on sellainen hyvä huono asia, eutanasiasta. Nimittäin Suomessa on vireillä eutanasian laillistamiseen tähtäävä kansalaisaloite ja tämän kansalaisaloitteen alulle panija Juha Hänninen on Hetken kuluttua mulla täällä vieraana. Mutta ennen kuin mennään tähän, niin muistutan, kanavaa voi tukea Patreonissa patreon.com. Ja Patreon jäsenille kaikki kanavan sisällöt aina ilman mainoksia, minkä lisäksi Patreon jäsenenä saat Spotify-kuunteluoikeuden kaikkiin kanavan sisältöihin. Ja Patreon jäsenyyksiä mulla on tarjolla kolme eri kappaletta oman maksukyvyn mukaan. Suora linkki tuolla videon kuvauskentässä. Ja sitten vielä toinen juttu, 45 päivää ilmaiseksi, e- ja äänikirjapalvelu Nextoria. Kannattaa hyödyntää tuo loistava etu koodilla IVAN. Ja linkki siihenkin löytyy tuolta videon kuvauskentästä. Mutta nyt tuhti paketti asiaa eutanasiasta. Mulla on tänään vieraana lääkäri ja oikeus arvokkaaseen kuolemaan ryn puheenjohtaja Juha Hänninen. Tervetuloa. Kiitos. Ja meillä on tarkoitus puhua tänään eutanasiasta. Tämä liittyy siihen, kun parhaillaan on käynnissä eutanasian laillistami laillistamisen puolesta kansalaisaloite, ja tässä samalla kaivan sen esiin. Tällä hetkellä tässä on kannatusilmoituksia 34 533, ja raja on siis 50 000, ja sinä olet tämän kansalaisaloitteen alullepanija tai yksi heistä. Mutta sä oot myös aikoinaan ollut terhokodin, eli saattohoitokodin johtaja. Ja siihen aikaan, kun olit siellä töissä, niin sun eutanasiakanta oli päinvastainen kuin se on nyt. Eli vastustit, vai menikö pieleen mulla tämä? Ei se ihan koko ajan ollut. Tota, että mä, aloitin, mä teen 25 vuotta töitä terhokodissa ja sanotaan, että ensimmäiset 15 vuotta niin oli sellaista, että mä en, en nähnyt eutanasialle mitään sijaa. Mutta sitten viimeiset kymmenen vuotta töissä ollessakin jo, ja sitten sen jälkeen, niin, eli seuraavat 15 vuotta suunnilleen, niin <coughs> olen kannattanut. Mikä sun kannan sai muuttumaan? No, siinä on varmaan monta syytä, mutta tota, ehkä ne keskeiset on se, että, että niin paljon kärsimyksen näkeminen ja sellaisen, johon ei sitten sellaista riittävää lievitystä saatu. Ja sitten ihmiset pyysivät saada kuolla aikaisemmin, ja... Ehkä se, että tämä pitkä työkokemus ja siinä nähty runsas inhimillinen kärsimys. Niin. Ajatteletko niin, että jos tämä inhimillinen kärsimys voitaisiin estää jollain muulla tavalla kuin eutanasialla, niin sitten ei eutanasialle olisi tarvetta? Niin ei tietenkään. Tähän perustuu eutanasia siihen, että, että on olemassa sellaista inhimillistä kärsimystä, jota se ihminen ei kestä ja jota ei millään tavalla pystytä lievittämään. Ja ja se, mikä on saattohoidon ja palliatiivisen hoidon yksi ongelma on, että se pystyy lievittämään hyvin monia ja valtaa osalta ihmisiä monia vaivoja. Mutta sitten on semmoinen inhimilliset turhuuden tunteet ja semmoinen samanaikainen kuoleman odottaminen, fyysinen ja psyykkinen kärsimys ja se, että ihminen ei enää näe mieltä siinä loppuajan elämisessä. Minkälaista se kärsimys ihan, pystytkö jotenkin kuvailemaan sitä sitten, että onko se niin hirveää, että ihminen huutaa tuskissaan vai mitä siellä, siellä niin kuin tapahtuu sitten? No oikeastaan valtaosa kivuista pystytään kyllä hoitamaan. Tuskin kukaan niin kuin valtavissa kivuissa huutaa. Että se on enemmänkin sitä, että on kaikin puolin epämukava olo henkeä ahdistaa, vaikea hengittää, toimintakykyä ei ole, sitten on jonkin verran kipua tai sitten kipulääkitykset aiheuttaa jonkin verran tokkuraisuutta, elämä on kuolema odottamista ja, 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 se, se merkitys, että ihminen ei enää välttämättä näe sitä, että mikä tämän kaiken merkitys, miksi mä elän tässä, ketä varten ja mulla on koko ajan kurja olla ja kohta kuolen. Niin ja sitten no, kuinka tyypillistä se on, että ihminen, kun sä siellä terhokodissa olit, niin näet tietysti paljon kuolevia ihmisiä, koska sinne mennään kuolemaan, niin, niin tota, kuinka tyypillistä se on, että ihminen tavallaan, että se on hänen halunsa. Hän haluaa. Mä yritän tässä hakea sitä, että vastusteleeko ihminen kuolemaa loppuun saakka, elämän jotenkin on siellä vaikka tietää, että on kuolemassa, vai tuleeko se niin päin, että sitä oikeastaan vaan toivoo, että tämä on, sitä vaan haluaa mennä pois, vähän niin kuin nukkumaan menisi? No suurin osa, niin siinä kun lähestytään, ihminen lähestyy omaa kuolemaansa niin, ja elämä on muuttunut hankalaksi, niin ajattelee, että se kuolema on itse asiassa vapahtaja, vapauttaja. Että ihmiset ei enää vastustele sitä. On tietysti sellaisia ihmisiä, jotka vastustaa ihan viimeiseen saakka ja kuole omaa kuolemaansa ja osa ihmisistä niin saa vahvojakin psyykkisiä oireita ja ahdistus- ja oireita ja suorastaan psykoottisia oireita siitä, niin että kun he pelkäävät sitä lähestyvää omaa kuolemaansa. Mutta se, mikä on on aina yllättänyt, on, että kun ihminen tietää itse kuolevansa, niin hän on yllättävän valmis siihen. Niin Miten se niin näkyy? Hän vaan odottaa rauhallisesti, että se tapahtuu vai? No me käydään sitä keskustelua, me kysyn kuoleman pelosta ja käydään sitä, että mitä hän ajattelee. Ja ei he odota kuolemaa, mutta ei he myöskään enää pelkää sitä, vaan, vaan se on, siihen sisältyy surua ja kaipausta ja tällaista, että ei he haluaisi luopua tästä elämästä, jos se voisi olla vielä, jos se voisi jatkua vielä sellaisena, että se tuntuisi hyvältä. Mitä nämä psykoottiset oireet, mitä sanot, että tuleeko siinä siis jotain harhoja vai, vai mitä se tarkoittaa? Pienellä osalla, hyvin pienellä osalla, mutta siellä on, jos se kuoleman pelko ja se ahdistus siinä on valtava, niin sitten siinä voi tulla jopa ihan tämmöistä harhaisuutta ja eri, erilaista. Mitä siellä sitten, mikä sun rooli siinä, tai no sähän olit johtajana siellä, että sä et ehkä ollut siinä päivittäisessä Työssä siellä niiden potilaiden kanssa tekemisissä, mutta mitä siellä saattohoidossa, ennen kuin mennään tähän itse eutanasiaan, niin mä vähän pohjoistaan sitä tällä, niin mitä siellä siis tapahtuu, puhutaan niiden ihmisten kanssa vai miten no itse, itse asiassa olet väärässä, koska ah. tuota, no, niin mä tein koko ajan kliinistä työtä, Nyt mä olin, olin tota, osan ajasta osastolla, osaajan ajan terhokodissa, lääkärin työssä, ihan koko ajan loppuun saakka. Okei. Okay ja tekemisissä ja potilaat, määräämässä lääkkeitä, keskustelemassa, tapaamassa perheitä. Mutta nyt kun tämän selitin, en niin enää muista, mikä niin, se kysymys, kysymys oli. Siis sitä, että kun siellä potilaiden kanssa ollaan, niin onko se semmoista, mitä mä sanoisin, terapiatyötä lähinnä, että siinä jutellaan niiden kanssa ja, ja vai mit, mitä siellä tapahtuu käytännössä? No tota, ehkä mä voisin sanoa, niin kuin mä oon nyt ollut tuolla yhden sairaalan palliatiivisella poliklinikalla, otin tällä viikolla uudestaan työt. Niin, niin tämä hoitaja, jonka kanssa me yhdessä tehdään töitä, niin hän sanoi, että, että no, niin hänelle tuli sellainen lämmin ja turvallinen olo tälle hoitajalle siitä tilanteesta, missä me oltiin niiden potilaiden kanssa. Että luoda sellainen tila, missä ihmisen on mahdollista kertoa, mikä, miltä hänestä tuntuu, mitkä hänen ongelmansa on, ja sitten myöskin se, että mulla on keinoja monessa kohdassa auttaa. Että terapia on ehkä väärä sana, että, että, no, niin, mutta sellainen turva on ehkä parempi sana. Niin. Mitä sä itse ajattelet, pelkäätkö sinä omaa kuolemaasi? Kyllä ja ei. <totain> tota, no niin. Kyllä mä olen siis mä, aikaisemmalta koulutukseltani filosofi, niin, niin mulla on, on, on niin se ajatus siitä, että olisi olemassa maailma, jossa minua ei ole, niin, niin ikään kuin käsittämätön, niin. koska se tavallaan niin maailma loppuu siihen minun osalta, niin kuin minä lopun. Kyllä. Niin sitä semmoista olemattomuuden tilaa ja, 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 sitten toisaalta kaikkea sitä kivaa, mitä nyt te tekee elämässä, niin jä, jäisi kaipaamaan. Mutta toisaalta se on nähnyt, että sen kuoleminen voi olla ihan rauhallista ja kivutonta ja siinä mielessä harmonista. Niin. Sitä kuolemista ei useinkaan tarvitse pelätä, paitsi niissä tapauksissa, sitten, joissa me sitten puhutaankin jo eutanasiasta. Onko nämä sellaiset tapaukset, tai mä kysyä vielä ensin tämän kysymyksen, onko, onko tota, se sun työskentely Terhokodissa, mitä sä sanoit, oliko se yhteensä 30 vuotta? 25. 25 vuotta. Eli sä oot nähnyt siis satoja, kenties tuhansia kuolemia, vai no, miten se menee? Sinä aikana, siis mä en ole kaikissa tietenkään kaikkia nähnyt, mutta sinä aikana kun mä oon ollut siellä, noin 10 000 ihmistä on, on Terhokodissa kuollut. Mm. niistä osassa on ollut enemmän aktiivisesti mukana. Niin onko tämä kuoleman näkeminen, siis jatkuva ja kaikenlaisten kuolemien näkeminen, niin miten se on muuttanut sun oman suhtautumista kuolemaan, vai onko mitenkään? On, on muuttanut. Se on jättänyt semmoisen, eilen just itse asiassa keskustelin tästä puolisoni kanssa, että se on jättänyt tämmöisen pysyvän trauman, joka, että no niin, aina kun joku sairastuu, niin sä että nyt se kuolee. Mm -hmm. Ja samaten, että meidän naapurin koira, nyt niin tuossa vietiin eläinlääkäriin, että nyt no, se lopetetaan. Itse nyt se leikki, mutta se edelleen leikki sillä pihalla, että se tavallaan se jatkuva, että kun kaikki ihmiset, jotka tuli terhokotiin ja kaikki ihmiset, jotka tulee tuonne palliatiiviselle poliklinikallekin, niin he kuolee aika suhteellisen pian. Mm. Niin se semmoinen ajatus, että kukaan ei selviä hengissä mistään sairaudesta ajatus, on jotenkin sellainen trauma. Niin. Mutta onko se muuttanut sun suhtautumista kuolemaan jotenkin arkipäiväisemmäksi, kun sitä näkee koko ajan, Sen turtuu ja se muuttuu tavallaan yhdeksi osaksi business as usual meiningiksi. Kyllähän se, se, on siis ollut ja on mun työtäni. Niin mm. Siinä mielessä se on, että, että no, niin, joo, kuolema on, on no, business as usual kuulostaa todella kylmältä, mutta no, niin, että se, että jos, jos siihen turtus täysin eikä pystyisi samaistumaan niihin tilanteisiin ja menemään tunteellakin siihen mukaan, niin sitten olisi ihan turha tätä työtä tehdäkään. Että kyllähän sitä aina, aina tota, luo semmoisen kontaktin ihmisiin ja, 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 että ne on vuorovaikutuksia ja, ja yrittää ymmärtää ihmisen tuntemuksia. Mutta että kuolema on nähnyt paljon, ei se sinänsä ole semmoinen sairauskuolema. Mutta sitten se on eri asia sitten, kun mennään puhutaan jostain muista. No niin, joku autoonnettomuus Soda, auto sodasta tai jostain vastaavasta. Joo, no tästä me päästään itse mitä mä menisin äsken kysyä ja jätin sen kysymättä, mutta tulen nyt siihen. Eli siis kun sä sanoit, että on suurin osa ihmisistä terhokotiin tullessaan esimerkiksi hyväksyy kuolemisen ja, ja se siitä, mutta sitten on pieni osa, jotka ei. Niin meneekö se näin, että silloin kun ihminen lähestyy tavallaan luonnollisesti loppuaan, eli iän myötä jokainen ymmärtää kuolemansa joskus, niin, niin silloin sen hyväksyy helposti? Mutta ei, ei ei, ei, ei. ei se me itse asiassa, niin. Se ei ole niinku suhteessa ikään, että... Et, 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 ihan yhtä lailla siellä on hyvin iäkkäitä ihmisiä, jotka ankarasti vastustaa sitä omaa kuolemistansa. Ja sitten on ollut sellaisia kaksikymppisiä nuoria miehiä, jotka ovat tota, jo niin, että no, mä nyt kuolen sitten, että tämä oli tässä. Mm. Eikä synnytä heissä niin kuin sen suurempaa. Tavallaan niin kuin siellä, kun sitä elää pitkään, niin siellä on niin paljon sellaista ikään kuin taustaa, muistoja, asioita, ihmisiä, mitä menettää. Ja toisaalta sitten tulevaisuutta ei kuitenkaan olisi muutenkaan enempää. Se on semmoinen vähän hankala yhtälö, mutta nuorilla ihmisillä tavallaan se poistuminen kesken kaiken niin tuntuu olevan osalle ainakin yllättävän rauhallista. Okei, no nyt me päästään sitten tähän varsinaiseen asiaan, eli eutanasiaan. Ja, ja tota, täällä on tosiaan kansalaisaloite vireillä eutanasian laillistamisesta. Ja tota, tehdään tähän alkuun käsitteet selväksi, eli on olemassa eutanasia ja sitten on olemassa lääkäriavusteinen kuolema, eikö niin? Nämä on, onko nämä kaksi eri asiaa? Eutanasia on, on, siinä lääkäri annostelee sen lääkeaineen potilaaseen yleensä suoneen. Eli se on, lääkäri on se, joka antaa sen kuolettavan lääkeaineen potilaalle, mm. ihmiselle. Ja lääkäriavusteisessa on puhuttu itsemurhasta, mutta me käytetään mieluummin tämmöistä lääkkeellisesti avustettu kuolema käsitettä, niin joku, yleensä lääkärit kirjoittaa sen lääkkeen ja sitten joku antaa sen ihmiselle, joka nauttii sen itse. Mm. Joku ottaa sen suun kautta juomalla tai, tai voi olla myöskin niin, että se on annosteltu valmiiksi tippapulloon ja sitten tämä potilas itse aukaisee sen hana. Eli tämä on tämmöinen tekninen ero siinä, kuka varsinaisesti sen suorittaa sen kuolettavan toimen siinä. Minun mielestä se on tekninen ero, mutta muun mm. muassa lääkäriliiton mielestä se on moraalinen ero. Että, että siinä, niin, tota, on no, aktiivinen siinä. niin, että lääkäri on aktiivisena toimijana siinä jotain asiassa. Niin. Mutta onko tämä lakialoite, joka nyt on vireillä, niin kumpaan se näistä tähtää? Kumma, Kumpaankin. Kummankin laillistamiseen? Kyllä. Tai itse asiassa tota, <coughs> tällä hetkellä tämä lääkellisen avustaminen kuolemassa ei edes ole laitonta. Se on vaan, että siitä ei ole selkeitä äh, määräyksiä tai se ei ole selkeästi määritelty, että mitä siitä seuraa. Sitä voi kuitenkin seurata, äh, vaikkei se rikoslaissa ole määritelty rikokseksi, niin sitten voisi seurata muita hallinnollisia ongelmia lääkärille. Mm. Sitten, sen selventäminen ja sitten tämän varsinaisen asian Onko kukaan Suomessa kokeillut sitä, että antaisi tämän ää, ää, lääkeavusteisen kuoleman ja sitten oikeudessa katsottaisiin, mitä siitä seuraavaa? Vai miten... ei, jo, ei, ei, ole, ei ole oikeustapauksia mun tiedossa ainakaan olemassa. Et Ruotsistahan meillä on on olemassa tämmöinen ennakkotapaus pari vuoden takaa. Mitä siinä tapahtui sitten? Siinä oli kollega antoi tälle ihmiselle, joka ei ollut hänen oma potilaansa, johon hän tutustuvasti siinä vaiheessa, kun hän pyysi apua tämä ihminen, niin hän antoi hänelle lääkkeet, jotka hän otti ja kuoli. Ja siitä sitten nostettiin syyte. Ja syyte just ihan itse asiassa tapahtui yli kaksi vuotta sitten, mutta tämä syyte hylättiin. Eli häntä nyt ei syytetä mistään, mutta hän menetti lääkärin oikeutensa. Lääkäri, okay. lääkäriliitto ikään kuin otti häneltä oikeudet pois. Joo, Joo. niin tota, ää, eli nyt kun Suomessa tähtä, tämä lakialoite tähtää tähän eutanasian täyslaillistamiseen, niin läpi mennessään tämä siis tarkoittaisi sitä, että ihminen kun haluaa, tai korjasta kun mä oon väärässä, senään, että sitten kun ihminen haluaa kuolla, niin hän pyytää paikalle lääkärin, joka on valmistamaan eutanasian tekemään, ja, ja sitten lääkäri sen tekee, ja se siitä. Joo, no siinä on tietysti olemassa kriteerit, missä tilanteessa tämä on mahdollista, että missä tilanteessa ihminen voi pyytää sitä apua. Että se, siihen, että se on se oma henkilökohtainen vapaaehtoinen pyyntö. Sitten siinä on kuolemaan johtava sairaus, jota tämä ihminen sairastaa, ja sietämättömät kärsimykset, niin kuin tämä ihminen itsenä määrittelee. Ja tämä on niin kuin kolme, ja sitten hän on täysikäinen niin nämä on niin ne keskeiset. Eli tarkoittaako tämä sietämättömät kärsimykset, ihminen itse määrittelee, niin ei tarvita mitään lääkärikollegiota ympärille, joka sanoo, että tässä täyttyvät nämä kriteerit, vaan kun ihminen itse ilmoittaa, että kärsimykseni ovat sietämättömät, niin se on siinä. Se on siinä, että ei oikeastaan eihän kukaan pysty sanomaan, aika kuulostaa aika absurdilta, jos sä sanot, että sä kärsit sietämättömästi ja mä lääkärinä sanot, että etkä kärsi, niin, niin, niin eihän sitä, se on subjektiivinen kokemus. Kyllä. Totta, no nyt sitten Vastustajien mielestä tässä on varmaankin tällaisia seikkoja, kuten esimerkiksi se, että tämä johtaisi jonkunlaiseen kuolematehtailuun. Eli siis ajatellaan vaikka tilanne, että joku ihminen kärsii mielestään sietämättömästi, mutta on jollain tavalla, sanotaan siinä hetkessä mielenhäiriössä, me ei tiedetä sitä, onko vai eikö, mutta hän saattaisi esimerkiksi ylihuomenna olla jotain muuta mieltä tästä asiasta. Onko tämä semmonen semmoinen moraalinen dilemma siinä, miten, miten, se ratkaistaan? Haittaako se sua esimerkiksi, jos näin tapahtuisi? Vai no, Mutta tämähän on, siis se toteutus on, on, vähän pidempi prosessi, että siinä on aikaa sitä kehitellä. Se ei ole niin yksi tapaaminen, ja sitten seuraavana päivänä tapahtuu eutanasia, vaan että, no, niin siinä tämä lääkäri, jonka kanssa tämä ihminen keskustelu käy, käy läpi hänen sairauskertomuksessa tiedot ja sen, niin kuin, sen kliinisen tilanteen, ja myöskin sen taustat ja keskustelee useamman kerran tämän ihmisen kanssa ja hänen perheensä kanssa. Ja tämä on toistettu pyyntö, toistettu vapaaehtoinen pyyntö. Ja ihmisen täytyy olla kompetentti, eli kykenevä tekemään itseään koskevia ratkaisuja siinä tilanteessa, että jos hän on, todetaan, että hän on psyykkisesti kovin sairas tai dementoitunut eikä pysty tekemään tämmöistä päätöstä, niin silloin se ei ole mahdollista. Niin. Ja yleensä, kun siinä vaaditaan myös toisen lääkärin kannanotto siihen, että se ei ole yhden lääkärin kanta. Että kysytään second opinion, ja jos arvellaan, että tämä ihminen on vaikeasti ahdistunut tai masentunut, niin se toinen lääkäri on psykiatri. Eli tämmöisessä tilanteessa tavallaan tullaan siihen, että jos mä sanon, että hei, minä olen, kärsin sietämättömästi, niin lääkäri voi sanoa, että et kärsi, sinä olet vain liian ahdistunut. No, ei kuulosta kauhean hyvältä lääkärin työltä, jos noin sanoa, <laughs> mutta tota, voi sanoa, että, että siis sehän käydään se keskustelu, jossa siis Lääkäri selvittää, että mikä tämän ihmisen tilanne on niin pitkälle kun hän pystyy muutaman kerran tavatessaan tämän ihmisen, jos hän arvelee, että tässä on taustalla jotain vahvaa ahdistusta ja masennusta, joka, joka ajaa hänet tähän näin. Siis pelkästään. Kyllähän kaikki ihmiset kuollessaan on jonkin verran masentuneita ja ahdistuneita. Sehän on normaalia. Sitten kyllä pysytään sen alan erikoislääkäriltä siihen tämä toinen mielipide tai toinen näkemys. Mm. Tota, äh... Missä maissa tällä hetkellä eutanasia on sallittua? No just eilen katsoin, tuota, no, että Suom maailmassa on 370 miljoonaa ihmistä, jotka asuu sellaisissa maissa, jossa avustettu kuolema on mahdollista. Pal kuinka, onko Euroopassa, mitkä maat on Euroopassa ja länsimaissa? Ne Euroopassa, no nämä on kaikki yleensä, melkein kaikki on tämmöisiä niin sanottuja länsimaisia demokratioita. Eli siellä on, on, Euroopassahan on Hollanti, Belgia, Luxemburg, Portugali, Espanja. Sitten on Australia, Uusi-Seelanti, Kanada, Yhdysvalloissa valtaosasta osavaltioita. Se on mahdollista ja sitten lisäksi Itävallassa ja Saksassa on, on, on korkeimman oikeuden päätös, että, et ihmisillä on itsemääräämisoikeus tässä asiassa, joka nyt ei ole johtanut vielä lakimuutoksiin, mutta valtaosassa Al ja Ranskassa käydään vahvasti, ja Italiassa on ollut vaadittu kansanäänestystä tästä näin, siellä kerättiin puoli miljoonaa ääntä siihen, että kyllä tämä niin on on melkein kaikissa näissä länsimaisissa demokratioissa. Niin. Paitsi Ruotsissa ei, ei ja onko Norjakaan? Ei Ruotsi, eikä, no se, sehän tämä onkin mielenkiintoista, että Pohjoismaat on tässä niin kuin, tullut ihan jälkijunassa, että Suomi ja Islanti on Pohjoismaista, ne, jossa niin kuin, tätä asiaa on viety kaikkein pisimmälle. Ö, niin, se, siis tietysti tämmöisessä yksilövapauskysymyksenä ehkä vähän yllättävää, kun täällä periaatteessa kuitenkin korkeat yksilönvapaudet. Mutta tota, Onko näistä maista, jotka sä tässä nyt luettelit, niin minkälaisia ikään kuin haittapuolia on havaittu? Onko siinä havaittu haittoja tai jotain semmoista, mitä vastustat, kun ne argumentoi, niin, niin olisi näyttänyt, että oke, tuolla niin tapahtui. No mä en osaa sanoa, onko mitään. Siellähän esimerkiksi Hollannissahan tehdään vuosittaiset raportit ja tehdään viiden vuoden välein ja Pelkiässä viiden vuoden välein tämmöinen yliopistollinen tutkimus siitä, että miten tämä prosessi on mennyt. Ja näissä ei ole nähty mitään sellaista, no lähinnä sellaisia protokollaongelmia, tuota no, että kun lääkärin pitäisi olla paikalla koko ajan, niin saattanut poiketa vähäksi aikaa muualle ja jotain tämän tapaisia, jotka ei ole merkityksellisiä, niin ei merkittäviä haittoja ei ole ainakaan havaittu. Varmaan siellä, siis kaikkeen toimintaan voi liittyä jotain ongelmia ja, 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 tulla haittoja. Ja sehän, mistä puhutaan, että tämä ää, ikään kuin tämä piiri laajenisi, missä sitä eutanasiaa toteutetaan, niin sehän laajenee, jos ihmiset haluaa niin, jos yhteiskunta haluaa niin. Että ihan niin kuin nyt puhutaan eutanasian mahdollistamista Suomessa, niin, niin se, että se joskus olisi, se olisi nyt kuolemansairaali ihmisille, että se olisi joskus jollekin muulle. Että jos yhteiskunnassa ja arvomaailma niin haluaa, totta kai maailma muuttuu. Mm. Nyt, nyt näkemys on se, että meillä on tietty ryhmä ihmisiä, jotka tarvitsisivat ja hyötyisivät tästä eutanasiasta. Mitä sä tarkoitat piirin laajenemisella sitä, että joku, joku, ei, ei sairas, ei vaan, vaan haluaisi, että se itse murha on tekemässä, niin eikö silloin voisi mennä eutanasia lääkärille? No on olemassa sellaisia järjestöjä ja ihmisiä, jotka ajattelevat, että ihmisellä on oikeus, kun hän haluaa kuolla, niin hänellä on oikeus kuolla, Kyllä. piste. Ja, mutta tämähän on eri asia sitten, että me puhutaan nyt ihan eri asiaa. me puhutaan kuolemansairaiden ihmisten kärsimysten lievittämisestä siinä loppuvaiheessa, me voidaan myös ruveta puhumaan siitä, että onko ihmisellä oikeus kuolla, kun hän haluaa. Jos, jos mä haluan kuolla nyt, ja, että onko mulla oikeus saada siihen apua. Mutta se on sitten eri kysymys. Silloin me ei puhuta tässä mielessä eutan asiasta, kun mistä me nyt ollaan puhumassa. Niin. Mitä sä itse ajattelet tämmöistä? Pitäisikö se olla, olla laillista myös ihan semmoiselle ihmiselle, joka vaan haluaa sitä syystä tai toisesta? En mä näe sitä sellaisena, sellaisena ratkaisuna niin kuin tämmöiseen inhimillisen elämän vaikeuksiin. Että no, niin että kyllähän monet ihmiset kokee, että tota, he ovat väsyneitä tähän elämään ja kyllästyneitä. Ja en nyt näe sitä siihen ratkaisuna, että tarjotaan kuolema siihen. Niin. Eli olisiko tässä, tässä lakialoitteessa nyt, se oli juuri olennaista, että on kuoleman ihminen. Miten se, yksi, yksi asia, mitä tai vastustaja tänä sanoo, on se, että joku voi olla kuolemansairas tänään, mutta ei enää ylihuomenna, kun siihen kehitetään lääke. Tai sanotaan HIV, hän on esimerkki tästä. Mm -hmm. Eli tota, onko se olennaista tämän asian kannalta, että ihminen on siis masentunut ja kuoleman, kuvittelee kuolevansa, mutta sitten jos hän saisikin siihen lääkkeen, joka ei välttämättä parana häntä, mutta niin HIVn tapauksessa, niin antaa täysimittaisen elämän, normaalin täysimittaisen elämän. Niin siinä tapauksessa hän ei olisikaan vasentunut ja eikä sekä edes haluaisi eutanasiaa. No silloinhan tämä ihminen tota, no, poistuu siinä, että indikaatioiden piiristä että tämä tautiryhmä, Et jos, jos, löytyy sellainen ratkaisu johonkin tautiin. Mehän syö, syöpäänkin on etsitty, etsitty tota noin vuosikymmenet ratkaisua, että nyt kun me ajatellaan kuolemansairasta ihmistä, joka kärsii, niin silloinhan hänen elämän odotuksensa on viikkoja tai kuukausia. Mm. Ja se todennäköisyys, että niiden seuraavien muutamien viikkojen aikana löydettäisiin joku oleellisesti ratkaiseva ho lääkitys ja hoito siihen ja hänen tilanteensa, kun sitä ei ole löydetty 50 vuodessa, niin on, on, on aika pieni. Ja toisaalta me jätetään nämä ihmiset ikään kuin tuulia, joille hunningolle että jäädäisi odottelemaan, jos tähän tulisi joku. Mm. Että hän niinkään voi ajatella. Tämähän on ongelmallista silloin, kun me puhutaan pelkästään psyykkisesti sairaalista ihmistä, jotka kärsii, koska se psykiatrinen psyykkinen sairaus ei ole tappamassa tätä ihmistä, jos ei hän tee itsemurhaa, mm. ei ole tappamassa häntä lähitulevaisuudessa, niin miten me sitten, tässä meidän aloitteessahan tämä on suljettu pois, että se täytyy olla somaattinen, fyysinen, kuolemaan johtava sairaus, sen lisäksi voi olla psyykkisiä oireita tietenkin. Okei, okay, eli se on tarkasti rajattu se ryhmä, jolle eutanasia loppujen lopuksi voitaisiin edes tehdä. Entä sitten lääkäri, Onko lääkärillä oikeus kieltäytyä tämän lakialoitteen mennessä? Siellä lukee nimenomaan että siinä meidän ehdotuksessa, että ketään lääkäriä ei voi velvoittaa tekemään jotain asiaa, eikä ketään sairaanhoitajaa voi velvoittaa avustamaan siinä. Joo, ja tota, mutta kuka tahansa lääkäri saa sen halutessaan tehdä, että siihen ei sitten ole myöskään mitään erityiskoulutuksia vaadita vai miten se puoli menee? No ei siihen ole olemassa mitään erityiskoulutusta, no siis Hollannissahan lääkärit koulutetaan kuuluu niin kuin siihen peruskoulutukseen. Että, että kun, jos ja kun Suomeen tulee jotain asialakin, totta kai meidän täällä täytyy ruveta sitten lääkäreitä kouluttamaan. Tämähän nyt ei ole kauhean vaikea juttu tämä jotain toteuttaminen. Siis vaikeaa siinä on se, niin kuin kaikessa potilastyössä on tehdä oikea tilannearvio ja ymmärtää potilasta ja hakea ne oikeat kaikki ratkaisut siihen, niin, mutta sitten se itse toteutushan on, on, on peri-juuri per yksinkertainen. Niin. Eli siinä annetaan, mikä se lääke muuten on, millä se tehdään yleensä? Onko se useita lääkkeitä? No se on, annetaan joku parpituraatti, eli tämmöinen rauhoittava, nukuttava lääke, ja sitten annetaan hengityksen pysäyttävä lääke, mitä käytetään myös esimerkiksi leikkauksissa, käytetään, että, no niin, että silloinhan ihminen on. on koneessa, mm. kone hengittää, mutta tata, se pysäyttää keuhkojen toiminnan ja ihminen kuolee kivuttomasti ja rauhallisesti. Oletko sä nähnyt tämmöisiä, tämmöisiä kuolemia? No en, missä se niitä olisin voinut nähdä, mutta... Tata, no Mä ajattelin, niin... että olet käynyt vaikka Hollannissa ja Joo, tämmöisen... teidän mukaan tietenkään on voinut mennä sellaiseen tilanteeseen, missä nehän on, on herkkiä tilanteita ja ne on tarkoitettu sille perheelle ja, ja, ja sitten siinä on se oma hoitava lääkäri mukana ja Pelkiässä on kehitetty sellainenkin, että se tavallaan niin kuin vietetään hautajaiset, jossa se potilas on itse mukana. Että, että no, niin siellä on pappi ja perhe ja lääkäri ja tämä potilas. Ja käydään nämä kaikki asiat läpi ja voidaan käydä antaa kukkia ja sanoa, miten hyvä ihminen hän oli. Niin kuin aina hautajaisissa kerrotaan, että miten tämä oli hyvä tyyppi tämä vaina. Ja niin tehdään ennakkoon tässä ja sitten annetaan se lääkitys siinä niin, että hän on ikään kuin mukana omissa hautajaisissaan. Joo. Ja onko ne yleensä siis sellaisia tapahtumia kuitenkin, että se, on, tapahtuuko se kotona vai missä niitä tehdään? Pel, se... Pel, Hollannissa melkein aina kotona ja Pelkiassa sitten äh, sairaaloissa. Et se, siinä on eroa. Okei. Okay. Äh, ol, olisiko tässä Suomessa, miten se Suomessa sitten menisi, että onko sillä mitään merkitystä tämän koko asian kannalta, missä se fyysisesti tapahtuu? No mä luulen, että se niin olisi järkevämpää ja mukavampaa ja raun, miellyttävämpää, että se tapahtuisi kotona. Niin. Mutta että en mä näe mitään siihen, että jos ihminen on sairaalassa, että sen takia siirrettäisiin kotiin kovin kärsivänä sinne eutanasiaa varten, mutta että se voisi tapahtua sairaalassakin. Mulle tulee tässä vielä semmoinen ikään kuin vastaväite mieleen, jota en koskaan tullut ajatelleeksi, mutta nyt se tuli mun mieleen. Eli kun, kun se kuitenkin vaatii melko pitkän alkuvalmistelun ja kaikenlaiset tämmöiset miten sitä sanoisi, ympärillä monia ihmisiä siihen mukaan ja kaikkea muuta. Ja sitten kun se itse tapahtuma on nyt tässä hetkessä, että tässä sitä ollaan ja tässä on sulle nyt se lääke tai lääkäri tulee sinne paikalle ja on kenties sitä antamassa, jos siinä hetkessä tulee toisiin ajatuksiin, niin se... se tuntuu sitten, että se on niin kuin iso kynnys. Voiko sen olla siis siinä, että en minä haluakaan. ja vetäytyykin siitä, mutta se paine sen toteuttamisen on aika kova, koska siihen on nähty aika paljon vaivaa sen eteen. Joo, no teoriassa periaatteessa. Kyllä niitä tapahtuu sillä että ihminen viime hetkellä, että siellähän on osa toteutumattomista jotain asioista Hollannissakin on siitä, että ihminen eh, peru muuttaa mielensä mm. ja siellä voi muuttaa millä hetkellä hyvänsä ja, ja en mä nyt usko, että jos on kysymys omasta elämästä ja kuolemasta, tataan, niin että se niin paine siitä, että no, okei, mun täytyy nyt kuolla, kun nämä kaikki ihmiset, jotka on tässä, niin on kauhean todellinen kuitenkaan. Niin. Voi olla semmoisia tilanteita, että, joku sitten ei muuttaisikin mielensä siinä viime hetkellä, mutta ajattelee, että kun nämä kaikki on tätä varten tänne tullut, niin kai tässä täytyy sitten lähteä. Niin. Mutta on aika teoreettinen ajatus. Joo, mutta onko sulla tilastoista tietoa, että kuinka, kuinka moni ihminen keskimäärin peruu sen sitten sillä hetkessä? En, ei semmoista ole. se on niin kuin, että kuinka moni niitä on. Sehän menee tavallaan sillä tavalla, Hollannistahan on paljon tilastoja, niin silloin on sillä lailla, että et se on aina 30 prosenttia tipahtaa eri vaiheessa pois, että, no niin, et 100 000 ihmistä sanoo e, jossain vaiheessa, että kun sairastun, niin haluan eutanasian, ja sitten 75 000 sanoo, että tota, kun on sairastu, niin mä haluan eutanasian, sitten 50 prosenttia haluaa, kun on, on, tota, on tosi sairasti oma haluan, ja sitten se 25 prosenttia ehkä todella siinä viime hetkellä sitten toivoo sitä niin, se on paljon enemmän ihmisiä, jotka puhuu siitä, omasta kuolemastaan eutanasiasta, että joo, mä haluan sen, mutta se ei toteudu. Miten tässä Suomen tapauksessa, pystyisikö sitä tavallaan etukäteen jotenkin tekemään sitä eutanasia-tahtoa, koska niin kuin sanoit tässä, että jos on esimerkiksi pahasti dementoitunut tai joku muu tämmöinen sairaus tulee, niin sitten siinä vaiheessa sitä on enää, ilmeisesti mahdoton saada, koska se dementia itsessään estää sen Jotain saamisen. Niin voiko sen etukäteen sanoa, että sitten kun minä olen siinä tilassa, niin haluan sen? No tämä on vaikea eettinen kysymys. Tota noin, että, et, tota noin, nythän tämä ehdotus, mikä on tehty, ja se toteutus eri maissa perustuu siihen, että ihminen sillä hetkellä, kun se tapahtuu, pystyy sanomaan, että antaa mennä. Mm. että pistä vaan se lääke, että lääkäri kysyy, kun mä kävin tapaamassa hollantilaisia lääkäreitä, niin kysyt, haluatko sen? nyt sinä, jos minä annan tämän lääkkeen, sinä kuolet, haluatko sinä minä, että minä annan tämän lääkkeen. Mm. Potilaan täytyy sanoa, että minä haluan, että sinä annat, ja minä ymmärrän, että minä kuolen. Joo. Mutta Hollannissa on käyty keskustelu, ja Pelkiässä on käyty keskustelu siitä, että voisiko tehdä tämmöisen kuolintahdon. Ja musta siellä on yksi, ainakin yksi tapaus on toteutunutkin tällä, että siinä ihminen ei enää ollut tolkuissaan siinä vaiheessa, kun se toteutui, hän oli tehnyt, useampaan kertaan pitkällä aikavälillä näitä toiveita, että hän haluaa asti kuolla, mutta sitä nyt prosessoidaan vielä siellä, että onko tämä nyt sitten oikein. Onko se mennyt oikeuteen, onko mä en, mä en osaa sanoa siitä ihan varmaksi, että mihin, sa mihin saakka se on mennyt, mutta Suomessahan ei ole tarkoitus edistää sellaista lainsäädäntöä, mikä antaisi mahdollisuuden ikään kuin päättää ennakkoon, että sitten kun olen siinä tilassa, että en enää tajua mistään mitään, niin minä haluan kuolla. Niin. Okei, no nyt sitten tosiaan niin kuin mä sanoin, tässä on 34 533 ääntä tällä hetkellä. Jos tämä äänten määrä jatkuu tällaisenaan, se kehitys, niin, niin toi tulee saavuttamaan sen 50 000 ääntä ja etenee näin ollen sitten eduskuntakäsittelyyn. mitä sinulla luulet, meneekö se eduskunnassa läpi, jos se sinne menee? Öö, kyllä se varmaan eduskunnassa näillä näkymin meni sillä läpi, Se on eri asia, että eduskunta, että kyllä se, jos tämä menee lineaarisesti tämä äänteen, niin me tuossa huhtikuussa saadaan se 50 000 täyteen, jos ei mitään näkeli, piikkiä tulisi enemmän, niin, eduskunta varmaankin antaa hallitukselle tehtäväksi ryhtyä valmistelemaan tätä lakia. Mutta se, että mitä hallitus tekee sitten, niin on tietysti toinen kysymys, että millä tavalla hallitus ottaa sen Kyllähän heidän täytyy jotain tehdä, kun eduskunta antaa tehtävän hallitukselle. Mm. Mutta että miten se siitä etenee, niin se on sitten vähän riippuu nyt poliittisista suhdanteista. Niin, että se voi hautautua sinne jonnekin, eikä sitten toteudu tämän hallituskauden aikana kuitenkaan? Se voi olla, että se ei tämän hallituskauden aikana toteudu, mutta se voidaan, että se käynnistetään valmistelut ja se toteutuu sitten myöhemmin. Että jos, että sekin on tietysti jo yksi saavutettu. Tavoite, että jos me päästä siihen, että eduskunta antaa tehtäväksi ryhtyä valmistelemaan lakia, niin. vaikkei sitä lakia naulattaskaan vielä tässä tämän hallituskauden aikana. Siirtyykö se seuraavalla hallituksella? Meneekö se protokollan mukaan näin? Mä en osaa sanoa. Itse asiassa mä en ole ihan täysin selvillä, miten tuo poliittinen prosessi siinä tapauksessa menee. Joo. Miten nämä poliittiset äh, suhdanteet tai va, tota, tahtotilat, tahdot menee puolueiden osalta, että ketkä sille on näyttämässä vihreitä valoa ja ketkä ei. Ja meneekö tämä muuten itse asiassa vielä oman kysymyksenä, että siellä saa äänestää sitten mitä haluaa? No se varmaan jos, kyllä se varmaan menee oman tunnon kysymyksenä, mutta no niin, nythän meillä on selkeästi kolme puoluetta, jotka ovat kokos puoluekokouskannan tähän myönteisen kannan jotain sielläkin, Eli mitä ne on? Vihreät, SDP ja Vasemmistoliitto. Ja kokoomus ja perussuomalaiset on sillä oman tunnon mukaan, siellä se menee siellä ei ole semmoista selkeää vastustusta, tämmöistä niin absoluuttista. Ja ruotsalainen kansanpuolue jakaantuu vähän sen, itse sen mukaan, että missä, mistä päin edustaja on. Et siellä on vähän erilainen näkemys, ja se liittyy ehkä enemmän siihen uskonnollisuuteen sitten. Mm. Ja no kristillisdemokraatithan on sanonut vastustavan kantansa jo koko ajan, ja se on selkeä. Ja keskustapuolue on ehkä semmoinen, jossa on ehkä pikkusen enemmän vastustusta kuin kannatusta, mutta et ei, ei, se, ei selkeätä kantaa kumpaankaan suuntaan. Jos ajattelet, että se menisi tämän hetkisen eduskunnan äänestettäväksi, niin olisiko se, olisiko se läpihuuto juttuna läpi? No, ei se vai... ehkä läpihuuto juttuna ole, mutta kyllä se, kyllä se semmoinen, mä arvelisin, että semmoinen 60-40 suhde olisi eutanasialain puolesta tällä hetkellä. Ja, mutta niin kuin tuossa edellisessä kansalaisaloitteessa nähtiin, niin se, siellä tapahtuu kaikenlaista poliittista keskustelua ja päätöksentekoa, jota mä en ymmärrä enkä tiedä, mitä siellä tapahtuu, mutta se saattaa asiat kääntyä sitä päälailleen jostakin syystä, joka liittyy johonkin toiseen kysymykseen. Ja se voi olla, tuota, no, että, että tämä, kuitenkin tämä eutanasia-kysymys, vaikka se on ihmisoikeuskysymys ja itsemääräämiskysymys ja tärkeä asia, niin sit jos se joutuu rinnakkain niin jonkun NATO-liittymisen tai tuota, vastaavan kanssa ja näitä pitäisi ottaa punnitsemaan, niin siinä voi tulla. Niin, että siinä ruvetaan käymään kauppaa sitten puolueiden sisällä näillä eri kysymyksillä. Kristillisdemokraatit heittäytyy hankalaksi jossain kysymyksessä ja antaa siimaa sikäli kuin luvataan, että ei tämä edistyttää muuta vastaavaa. No, no, no tämä on mahdollista tietysti. Että näin. Nythän se itse asiassa oli minusta aika selkeästi menossa hallitusohjelmaan ennen kuin kristillisdemokraatit, jotka sitten lähti hallitukseen, sanoi, että ne ei muuten tule. Niin. Ja sitten se jäi pois. Siitä. Se oli kynnyskysymys. Kuinka, miten sun kokemuksen mukaan tuo uskonnollisuus, jumalusko, kaikki se, niin minkälainen estävä tekijä se on eutanasian kannattamiselle? Ei se musta ole este. Että, että kyllä mä <coughs> sillä tuossa noin aikoinaan niin tällaisten vakaumuksellisten kristittyjen kanssa kävin keskustelun. He sanoivat, että he ovat samaa mieltä siitä, että kärsimys, että se, että ihminen on niin Jumalan luoma jotakin, niin se ei estä sitä, etteikö tämmöistä ratkaisua voisi tehdä, kun se inhimillinen elämä on sietämätöntä ja mahdotonta. Että se, eikä se liity suoranaisesti edes kirkkoon. Että se on niin tietyllä fundamentalistinen osa esimerkiksi kristillisdemokraattista puoluetta, on se, joka sieltä näkee, että tämä on niinku absoluuttinen kysymys, että ihmisen arvo on, ihmiselämän arvo on ehdoton aina ja kaikissa tilanteissa, vaikka kuinka veemäistä olisi elää, tota noin, niin se on elettävä. Niin, kyllä, kyllä. Okei, eipä siinä muuta sitten, kun jäädään odottamaan. Itsehän ajattelen tästä sillä tavalla nimenomaan siis ihmis-itsemääräämisoikeuskysymyksenä, että tavallaan itsestään selvästi sen kuuluu kuulua itsemääräämisoikeuden piiriin. Ja sitten tietysti voi aina argumentoida sen puolesta, että okei, no, sopii näin, mutta, mutta ketään muita ei saa siihen velvoittaa, että sä et saa niin lääkäriä, lääkäriä sitä tässä pakottaa tähän. Mutta tässäkin tapauksessa, niin sehän on lääkärin vapaaehtoinen valinta, haluaako hän siihen ryhtyä vai ei. Eikö niin, Siinä on kaikki sen, on vapaaehtoisesti ei. mukana. Se potilas itse vapaaehtoisesti haluaa ja hakee sitä. Lääkäri on suostuvainen ja tulee vapaaehtoisesti mukaan. Kaikki avustavat henkilöt ja se perhe otetaan mukaan, kukaan ei ei, ei niin vastusta sitä. Ja jos vastustaa, mä ajattelin, että vaikka vastustaa eutanasia, eihän sitä ole pakko itsellensä pyytää, mm. eikä sitä ole itsellensä haluta, eikä läheisillensä. Eikä, e, niin mä, mä, en näe tässä sillä ongelmaa, meillä on, mä aina professori Raimo Lahden sanomaa, joka oli entinen rikosoikeuden professori, sanoi, että tuota, no, niin tämä ei ole sellainen kysymys, missä meidän pitää löytää yksimielisyys, vaan meidän pitää löytää sellainen ratkaisu, jonka yhteiskunta voi sietää. Kiitoksia vierailusta Juha Hänninen. Kiitos.